Siis Satu Silvo, näyttelijä, kasvisravinnon puolesta puhuja. Me tosiaan ennen katkoa puhuttiin vähän tähän iän tuomista haasteista keholle ja siitä, miten täytyy olla lempeä, ei saa olla väkivaltainen. Kilpirauhanen on juttu, mistä puhutaan tänä päivänä tosi paljon, kilpirauhasen vajaa toimintaa ja muitakin häikkää on jotenkin ehkä jopa vähän tänne muotisairaus, mutta se on meille ikääntyville naisille aika yleinen juttu. Sä oot kans joutunut siihen nalkkiin. Joo. Oot sä joutunut muuttaa sun ravintoa tai syömistottumuksia? No, se on tämmönen kilpirauhasen vajatoiminta, kun se posahti päälle. Varmaan pitkäaikainen stressikin. Myös kehossa oleva tämmönen tämän onnettomuuden jälkeinen tilanne polvessa ja muuta. Tai sitten geneettinen asia. Vaikea sanoa, mutta onpa yllättävää, kun tommoseen joutuu. Sitähän hoidetaan masennuksena ja ties minä, kun ihminen alkaa menee niin kuin semmoiseen. Itse mä muistan, kun mä istuin sumuun, niin kuin semmoiseen aivo, joku sanoi, että mitä se aivosumu on. Sitten kun sen kohtaa, niin sitten tietää, mistä on kysymys. Mutta se oli kyllä jännä tutustua toisaalta omaan siihen persoonaan, joka ei teekään 10 asiaa yhtä aikaa. Ja sitten vielä silleen, että on kylmä. Nyt kyllä mä vielä tämän pystyn. No äkkiä mä tonkin teen ja sitten mä teen tämänkin. Niin sitten yhtäkkiä sä vaan istut ja et sä pysty tekemään. Että se on kyllä aika hurja. Ja tuommoinen aivosumu, kun se tuli päälle ja sitten todettiin, että ha, täällä on kilpirauhasen vajaa toimintaa ja aivolisäkkeen liikatoimintaa. Ja tosi jotenkin ehkä pelottavaakin. Ja sittenhän siellä lääketieteellisesti kauhean vaikea hoitaa, miten sitä ravinnolla hoidetaan. Huomasin vaan, että kun siihen, siis kilpirauhanen, kun säätelee kaikkia, paitsi kiveksiä, vaikka usein me naiset joudumme niitäkin omistamaan. Säätelemään. Joo, se oli hyvä. Mutta niin, että kun se säätelee niin voimakkaasti kehon kaikkia toimintoja, että se on tosi yllättävää. Kummallisia niin kuin kipuja päässä ja päänsärkyjä. Ja mä silloin löysin tämmöisen niin kuin hengitystekniikan. Menin tämmöisen pranajana hengityskurssille, koska oli niin sumupäinen olo, niin sitten tämmöinen 20 minuuttia, 30 minuuttia, 40 minuuttia, kuin pitkiä hengityksiä sitten tekikään, niin se yhtäkkiä niin kuin avasi sitä. Toinen asia, kun se vaikuttaa ruoansulatukseen ja aineenvaihduntaa. Hidastuttaa. Niin, hidastuttaa. Niin silloin yhtäkkiä tämmöinen elävä ravinto, joka on kauhean aktiivista keholle. Kehon pitää olla aktiivisesti niin kuin mukana siinä kaikessa ruoansulatuksessa. Niin yhtäkkiä vaan lämmin puuro. Päivällä vaan keitto. Että jotain niin kuin vain yhtä asiaa kerrallaan todellakin. Eli elävässä ravinnossakin on siis tämä, että mielellään syödään vaan yksi asia kerrallaan, ettei ole sitten ihan sekaisin vatsa. Eli annetaan vähän lepoa sinne. Niin, kun siellä se on niin hidasta, se tapahtuu niin hitaasti, niin silloin ei kannata syödä. Ja siinä on, se käy hassusti. No mitä sitten tämä iso buumi, raakaruoka, superfoodit varsinkin? Kaikki marketit on täynnä superfoodeja. No superfoodistahan on, meillä on tietysti aika hyviä asiantuntijoja, Halmet, Ojan Jaakko ja kumppanit. Ja mulla on esimerkiksi just Silvoplayssä niin ne nuoret, ne on 24-25-vuotiaita, ihan hirvittävän taitavia. Ja jotenkin mä koenkin tämän tämmöisen, kun vuosia tulee ja ikää tulee ja reppu on täynnä tietysti tietoa ja taitoa itselläkin. Mutta sitten nämä nuoret, niillä on valtava osaaminen. Ne on ihan hirmu taitavia, niillä on ihan se uusi tieto. Ja nyt mä koen, että meilläkin yhdistyy sekä niin kuin se vanha, jos Marjatta Svenneviikiä jo ennen hänenkin aikaansa, Ervan maat ja muut, jotka on ollut tämän elävän ravinnon kimpussa. Ja sitten tämän päivän superfood-kaverit. Se on hienoa, kun se yhdistyy, koska nuorilla yleensä kaikessa asiassa niin nuorena tietää kaiken ja on mustavalkoinen. Ja keho kestää. Keho kestää ihan hirveän paljon. Sä voit työntää sinne kaikki makat. Eri juttuja jo. Niin. No mitäs sitten lihan syöminen? No mä syön yleensä, sit jos mä syön, niin riistaa mielellään, varsinkin nykypäivänä. Tääkin, kun tietoisuus kasvaa, niin se suhtautuminenkin siihen, että esimerkiksi joku tonnikala, joka on mun suurta herkkua, niin se on niin ryöstöviljelty, niin en mä voi sitä enää syödä. Eli sulla on myös eettisiä syytä. Siellä on tullut koko ajan lisää. Samoin se, että jos kanojen kasvatus kasvaa vaan jollain pienellä A4 kokoisella tilassa, niin ei pysty. Että riistaa mä syön kyllä ihan mielelläni ja sitten jotenkin sekin myöskin, että tai silloin tällöin, että se vähenee koko ajan. Toisaalta joku lammas, siitä mä pidän kanssa, että jotenkin ehkä se, että sillä eläimellä olisi hyvä elämä, kunnes hänen elämänsä sitten päättyy pöydälle.
ihmisten syötäväksi. Miten satui sitten kasvissyöjän proteiinin saanti? No kaikki tummanvihreä, kaikki pavut ja linssit ja et sieltä kyllä tulee sit on tempet, nämä hernetempet ja lupiinit ja no sojaa vähemmän käytän ylipäätänsäkään, mutta sitäkin on tietysti luomusena, että se geenimanipuloitu ruoka ei ole ehkä niin hyvä juttu. Muutenkin sojan syöminen jatkuvasti niin ei ole miehillä varsinkaan. Ja mitä pienempi naishormoni, mitä pienempi mies on kysymyksessä, niin en nyt syöttäisi joka päivä sojaa todellakaan. Onko niin, Satu, että kuitenkin sä et ole ehdoton, että jopa makkara menee, kun on semmoinen kohta? Joo, siis mun lapsuuden herkku, niin hän oli HK sinistä lenkkiä, Turun sinappia päälle ja akuankka. Ja, et vieläkin saattaa tulla tämmöinen hetki, reidartua kabanossia ja sitten sitä syödään illalla. Mut se, että se on hyvin harvinaista. Joskus se on just se, että mikä vaihe ja minkälainen auringonpaiste tai pilvinen keli tai minkälainen mieli on. Se on pitää helliä ja niin kuin pitää huolta. Samalla tavalla kuin on niin kuin hedonisti sitten niin kuin hyvien raaka-aineiden ja hyvien rasvojen, hyvät rasvat. Ei keinotekoisia rasvoja eikä teollisesti raffinoituja tuotteita, vaan oikeita vanhoja kunnon, vanhaan kunnon ruokaa. Marjoja metsästä ja sieniä ja niin. Satu, ihanaa kun tulit. Kiitos sulle. Kiitos. Seuraavaksi tulee uutisia ja sen jälkeen sitten Vihderaati.